Kyllä se koko projektin hallinta vaan täytyy olla kunnossa. Jos juostan pää kolmantena jalkana, niin ei tule laatua. Tämä hanke nimeltään Parkkerin ranta, eli tässä on 8 taloa, josta tuon vanhan Parkkerin kutoumon linjaa hiukan arkkitehti on noudatellut, että tehdään tämmöistä rososta raunistuvaa tässä. Alan ammattiylpeys on selkeästi paranemaan päin, jos mietitään 10 vuotta taaksepäin. Varsinkin omat miehet ollaan saatu kyllä ihan mukaan tähän touhuun. Ei tarvi sillä olla selän takaa vahtimassa, jos laatua halutaan. Aliurakoitsijat on haastavempi, mutta ne täytyy vain ottaa peukalon alle. Kaikki lähtee aikataulusta ja sen pohjalta sopimuksen hyvin tekemisestä. Eli täytyy muistaa sakolliset välitavoitteet. Sen täytyy tietää, milloin sinne töihin pääsee. Toisaalta samat kunnon aloituspalaveri, mallityö ja lohkoittaa luovutus pätee aliurakoitsijan samoin kuin omiinkin miehiin. Työjohtajan kanssa palaverataan viikoittain. Sillä on oikein kunnolla viikkopalaveri ja mietitään siinä sitten, jos on tehty jotain huonosti, niin korjataan ne seuraavalla viikolla taas. Alussa tehdään kosteudenhallintasuunnitelma, mutta ne on ne vakiintuneet keinot, eli pidetään talo kuivana ja mahdollisimman äkkiä lämmöt päällä ja vähän ylimääräistäkin lämpöä luonnollisesti. Yhdessä on semmoinen laatumittaus noin 2 viikkoa ennen luovutusta. Sehän on vallan hieno, eli kun laatu mitataan ristiin, eli meilläkin oli Kuopion laatuinsinööri. Ja hänellä oli hiukan omalaisia näkemyksiä, mitä heillä tehdään. Ja joka kerta siitä aina oppii jotain uutta, että ahaa, että on olisi voinut noinkin tehdä. Muutama vuosi sitten joku mestari oli pannut työmaalle ison kylti, että asukkailta pääsy kielletty ennen luovutusta. Mutta nythän tilanne on ihan toinen. Eli kun ihminen on ostanut asunnon, niin no tässä tapauksessa minä soitan perään, että vähän niin kuin auton jälkimarkkinointia. Että kutsun tervetulleeksi, jos kiinnostaa tulla katsomaan, miten talo tehdään. Syntyy tosi, olen huomannut luottamuksellinen suhde ja asukkaat parhaillaan tarkastuksella, niin nehän on vanhoja tuttuja, niin ne luottavat ja tietävät, että hyvää tulee. Kyllä meillä asenne ainakin on kohdallaan. Voin kehua omia kollegoitani, omia työntekijöitä. Kyllä vuosien koulutus on auttanut siihen, että kaikki yrittää parastaan ja ei kehdata jättää jälkeen mitään huonoa.